Heidi tässä, terve. Tervetuloa tänne mun keittokomeroon, tai itse asiassa pakomatkalle siltä keittokomerosta. Oon tällä hetkellä tekemässä koiralle verijälkeä metsässä ja samalla satuin löytämään muutaman korvasienen. Tai siis tällä hetkellä on yksi vasta täällä pussukassa, mutta tänään tehdään korvasienikastike. Nyt käydään tämän mun hurjan sienisaaliin kimppuun sitten. Korvasienihän on siis myrkyllinen, kuten tiedätte. Se pitää ryöpätä, mutta ennen kuin me ruvetaan ryöppäämään, nämä hiekkakasat pitää vähän putsata. Nämä on nyt niin pieniä, että näitä mä en hirveen pilko. Pesen ne hiekat pois tuossa. Elikkä huuhotaan hyvin, otetaan tuosta tuo hiekkanen varsi pois. Nämä on kerätty ilman tuota käytinhän mä sienipuukkoa kyllä, mutta ne oli niin pieniä, että otin sitten vähän röskimmin tuota vartta tuolta mukaan. Noin. Sitten täältä seuraava. Sitten me otetaan pikkuinen kattila. Tuosta. Nämä ei käy induktioleedelle. Paistankin näin tulla pihalla. Eikä oikeeksi ryöppää tulla pihalla. Ihan sen takia, koska sieltä tulee aivan järkyttävä lemu tuosta ryöppäysvedestä. Jos on mahdollista, niin tehkää tää pihalla. Tässä vaiheessa mä lyön ne puoliksi nämä näin. Mä saan tuota välistäkin ne huuhottua hyvin. Ja tosiaan väljään veteen kannattaa laittaa. No niin, hei, nyt me päästiin tänne ulos. Eli mä tosiaan kiehutan nämä tässä tulella täällä pihalla, niin ilmanvaihto on riittävä. Kolme kertaa. Keitetään ihan kunnolla kiehuvaksi ja 10 minuuttia pitäisi kiehuttaa, mutta tää on niin pieni määrä, niin minä kiehutan semmosen 2-3 minuuttia. Ja teen 4 kertaa sen ryhmäyksen. No niin, vielä unohtui tuosta keittämisestä sanoa, että muistakaa vaihtaa se vesi jokaisen kiehumisen jälkeen. Tää nyt ei vieläkään tässä kiehuttaa tuuleen, niin odotellaan nyt hetki taas. No niin, tossa kun te olitte pois, mä paistoin vähän kalaa ja keitin uusia perunoita ja ryöppäsin nuo korvasienet. Ne kutistu tosiaan näin pieneksi. Tästä tulee tämmönen yhden hengen kastike. Tässä otettiin tuo kuvaajamestarin pannut. Siellä on kauhea kasa niitä. Lainataan niitä pannuja ja katsotaan miten tämä toimii. Ja pannulle heitetään voita. No siinä menee nyt vähän sipuliakin samalla, kun tää voi oikein sulaa tässä odotellessa. Ihan pikkuinen määrä voita. Tuo heitetään tuo juusto vielä odottamaan sitä meillä. Normaalisti siihen voi käyttää ihan normaalia kelkasipuliakin, mutta nyt mä käytin noita sipulin varsia, kun niitä mulla tuolla taas kasvaa, niin saadaan niitä vähän vähemmälle. Tässä nyt odotellaan, että nää tästä rupeaa pärisemään. Sopivasti näitä nyt ei hirveästi näitä sipulin varsia tarvii kuulotella. Ne on siis tosiaan sipulin varsia. Sitten jos meillä olisi isoja korvasieniä ja paljon, niin niitä kannattaisi pilkkoa, mutta nämä olivat näin pieniä, niin tuo puolittaminen riitti ihan vallan mainitus. Ne kipataan tuonne ja ne on huuhottu tosiaan ryöppäyksen jälkeen kylmänä vedellä. Vähän aikaa niitä tiristetään tulla voissa, ennen kuin me laitetaan kermaa ja toivusta. Tehdään tämmönen pieni kastikkeen tyttä tuohon kalalle ja uusille perunoille ja sitten tuo mun kameramies tuolla grillasi vähän parsaa ja tomaattia. Nyt käytetään tänään kahvikermaa, kun meillä on tämmönen kermapurkin lohku tuolla, niin normaalisti kuohukerma tai vispikerma olisi parempi. Tämä oli just soppelimäärä tuo. Käytetään se nyt tänään pois. Nyt taas odotellaan, että se kiehahtaa. Laitoin pikkusen isommalle, että se vähän nopeammin lähtee kiehumaan. Ei kannata nyt hirveen kuulasta laittaa. Käydä vähän kuitenkaan sitten.
niin, mä oon tota keitellyt vähän tuossa kasanoa, eikä paljon kasaamme. Keitellyt hetken aikaa ja nyt me heitetään tosiaan tuo juusto tonne. Ja enäähän sitä ei saisi keittää, eli sammutan sitten ton levyn. Ja tässä odottelen sen aikaa, että katson, että sulaako se tällä lämmöllä tuo juusto vai pitääkö sitä vähän nostaa sitä lämpöä lisää. Ja kun juusto on sulanut, niin tää kastike on sitten valmista. Sitten kasataan enää annostua. Ehkä tuo mun moderaattori, joka väittää, että mä jossakin komerossa nyt tällä hetkellä oon, niin laittaa teille ohjeen, jos se tästä sai kiinni, kun tää on nyt ihan vedetään hatusta ruokaa. Niin tuohon alle jonnekin, tai sitten tuohon sivuun, tai tonne sivuun, tai jonnekin se sen tukee. Mutta palataan taas kohta, kun mä pääsen lautasen kasaamaan. Eli tosiaan mä heitin sinne vähän emmentalraastetta sekaan. Tästä tuli nyt tämmönen kittikastike, mut ei se mikään. Mulla tää pärjää sinne. Eli sitten tonne kalojen päälle vähän sitä. Noin. Toiseenkin kertaan. Sitten me tarvitaan täältä nämä uudet perunat. Ne tuohon. Itse asiassa mun lisukkeet on vielä tuolla ulkona, eli pitää lähteä nekin hakemaan vielä. Otetaan nuo uudet perunat tuohon tyrkkylle kanssa. Ihan pikkunen pala voita sinne vaan. Noin. Niin, eli tämmönen kokonaisuus tällä kertaa tuli tästä korvasienikastikke, peruna ja mitä kaikkea tässä nyt tässä lautasella nyt onkaan. Grillattua parsaa ja tuolla se hauki on kala tuolla alimmaisena. Jos tykkäsit, paina yläpeukkua ja tilaa kanava ja kaikkea muutakin semmoista. Ja niin palaa asiaan sitten taas seuraava kerran. Heippa!